Moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Hei, onko teillä paineita ruotsin kielen kanssa, jos olette yliopistossa? Tai olette ajattelemassa, että haette yliopistoon, tai mietit, että en hae mihinkään, koska en osaa ruotsia. No mun täytyy kertoa oma tarina nyt mun ruotsin kielen taidosta ja miten mä suoritin ja pääsin läpi yliopistoruotsin, eli virkamiesruotsin 5 noppaa. Jossa on suullinen ja kirjallinen yhdessä. Joo, siis ensin yliopistolla pystyy tekemään semmoisen kertauskurssin. Se on 2 noppaa. Ja mä suoritin sen. Ja sit samalla siinä mä aloitin sen normikurssin. Ja aika hankala oli. Mä tein lähtötasotestin. En saanut ihan sitä vaadittavaa. Mutta kevään aikana sitten, kun mä aloitin sen tammikuussa sen kurssin, niin kevään aikana kehittyi kuitenkin kielitaito aika paljon. Mä suoritin sen kertauskurssin ja jatkoin sitten sillä normikurssilla. Ja sitten tuli kevät ja tuli kokeiden aika. Eli siinä oli semmoinen konferenssi, eli pidetään kaverin kanssa tai ryhmässä Zoom-miittinki. Ja sitten keskustellaan tietystä aiheesta. Sitten lopputentti, suullinen tentti, missä opettaja valvoo ja on aiheet, mistä keskustella. Ja sitten kirjallinen tentti, eli sähköposti tai sitten oli referaatin tekeminen. Niin mulla meni sitten vähän se kevät siinä, puhun viime kevästä, niin meni sitten vähän niin kuin blörinäksi. Mulla jäi tentit tekemättä. Ja sitten mä ajattelin, että mä tein ne jotenkin myöhemmin, mutta eipä siitä sitten tullut mitään. Eli mä tavallaan keväällä kävin 7 opintopistettä sitä ruotsia, mutta sitten ne tentit jäi tekemättä. No kesä meni siinä silleen, että ei vitsi, harmitti kesälläkin siinä sitten, että miksi näin. Ja, mutta pitää olla armollinen. Mäkin asun 2 eri paikkakunnalla, asun Turussa, missä opiskelen, ja sitten täällä, niin kuin, täällä Porin lähellä asun, niin ja on lapset ja työ, niin siinä vaan sattui kaikkea siinä keväällä semmoista, ja lapset oli kipeänä ja niin päin pois, niin en mä vaan päässyt suorittamaan niitä. No sit mä ajattelin, että no, katsotaan syksyllä sitten, että kai se pitää sitten jotenkin, että voisiko sen sopia sen, että käy ne tentit ja niin päin pois. Ja. No sitten syksyllä oli kuitenkin semmoinen olotila, että miten tämä mun ruotsin kielen taito, että nyt ei ole taas niinku tyylin 3 kuukauteen tullut mitään tehtyä. Että ehkä tässä täytyisi jotain opiskella. Ja mä ajattelin, että no ei mitään, mä käyn sen kurssin uudestaan. Että otetaan 5 noppaa taas tohon noin. Ja, ajattelin sitä, että no sit siinä tulee aikamoinen ruotsin kielikylpy, että 12 noppaa vuoden aikana. Ja suoritettuna tulee sitten olemaan 7 noppaa. Et niin kun se kertauskurssi ja sitten tämä virkamiesruotsi, jos sen nyt saan läpi. No ei mitään, sehän rupesi menemään hyvin ja se ruotsin kieli tuntui helpolta, koska yliopistossa ruotsin kielen kurssit on tehty todella fiksusti. Ne ei ole samanlaisia, mitä ehkä lukiossa tai esimerkiksi yläasteella tai millään tavalla, miten normaali opetus on kielissä. Tässä yliopistossa, ainakin Turussa, kielten opetus on todella hienosti tehty tämä ruotsin osalta. Se on vuorovaikutusta, kommunikointia, ymmärrystä niin kuin vastavuoroisuudesta, että mitenkä toinen on ja niin kuin miten reagoidaan ja puhutaan ja niin kuin tavallaan harjoitellaan myös tämmöistä vuorovaikutus niin kuin asiaa ja ilman että sitä painotetaan, kun se syntyy tavallaan ryhmässä automaattisesti. Ja se oli ihan loistavaa ainakin mulla, koska mä inhoon sitä, että mennään johonkin opiskele kieltä, sit meillä on jotkut monisteet ja me täytellään jotain tyhjiä aukkoja ja eikä käytetä sitä kieltä. Et niin kun tässä kurssilla oltiin tehty nämä kirjalliset ynnä muut jutut, niin erikseen ne tuli tavallaan
kotona. Ja kotona pystyttiin valmistelemaan. Ja kirjallisia tehtäviä oli esimerkiksi referaatit, sähköpostit. Ja sitten Moodlessa semmoiset niinku tehtävät. Et ne oli niinku siellä. Ettei ne ollut tunnilla, vaan tunnit oltiin niinku ryhmässä, keskusteltiin ihmisten kanssa, niin se oli tosi nautinnollista. Ja mun mielestä se on yksi syy, minkä takia mun jopa mun kirjallinen taito kehittyi. Ja se on niinku uskomaton asia, että sitä puhetta, inputtia tavallaan tuli niin paljon siellä tunnilla, niin ne kaikki sanat ne jäi päähän tosi hyvin mieleen. Ja sitten kun teki kirjallisia tehtäviä kotona, Moodlessa, niin kun niitä kirjoitti niitä sanoja, niin ne oli niinku tuttuja, ne sanat. Ja mun mielestä tässä oli tosi hyvä, että tavallaan tunnit oli sitä vuorovaikutusta, kommunikaatiota ja toimi tosi hyvin itselle ainakin. Sitten kotona se kirjallinen osuus. Ja tässä niin kuin tuli niin hyvin tutuksi kaikki ne kaverit siellä, niin kuin siellä tunnillakin. Et sit oli helppo, niin kun lopussa tuli nämä tentit, eli tuli ryhmätehtävät ynnä muut, niin ryhmätehtäväkin oli helppo sitten siinä tavalla, että okei, että tehdään me 4 Zoomissa tämä ja niin päin pois. Ja tutut kaverit, joiden kanssa jutellut tavallaan koko syksyn ja alkutalven. Ja se onnistui tosi hyvin siinä. Sitten oli se koe, missä opettaja valvoi koetta. Ja sitten oli tietyt aiheet, valittiin, otettiin kortti. Pakasta korttia ja katsottiin, mikä tämä on, ja siinä oli aihe. Siitä juteltiin noin 10 minuuttia. Mekin taittiin jutella 3 eri aiheesta siinä sitten kuitenkin. Joo, taisi olla niin. Siinä oli niinku niitä juttuja, mitä me oltiin niinku keskusteltu. Ja se oli niinku helppo siinä kokeessa olla, niinku keskustella, koska me oltiin tehty sitä koko syksy, koko kurssin ajan. Kun että olisi ajateltu, että me ei oltaisi keskusteltu ollenkaan, niin sitten meillä on keskustelutehtävä. Ja tämä oli tosi hyvä systeemi. Ja tuttu kaveri, jonka kanssa on ollut syksyn siinä ja niin päin pois, niin se on tosi helppo. Sitten se kirjallinen koe oli erikseen, se oli eksamtentti. Siinä oli referaatti ja sitten siinä oli sähköposti. Sai valita jommankumman. Mä otin sähköpostin. Ja mä kirjoitin yli 200 sanaa siihen sähköpostiin. Siihen, niin kuin. Ja ymmärsin sen tehtävän. Ja niin kuin, se oli uskomattoman helppo tehdä se kirjallinen tentti, koska erikseen olin tehnyt kirjallisia juttuja, tehtäviä, niin kuin, se mikä oli pakolliset, mistä tuli ne tietyllä tavalla pisteet. Niin oli referaatti ja just sähköposti, mitä tehtiin siellä tunnilla tai kotitehtävänä. Niin tunnilla ei siis tehty kirjallisia tehtäviä, mutta siis kotona tehtiin. Niin miten mä valmistauduin sen kirjalliseen tenttiinkin, niin oli just kirjoittamalla, käymällä niitä sanoja läpi. Et niin kuin kirjoitin tavallaan, niin kuin, tavallaan sähköpostia ja kirjoitin, niin kuin referoin tavallaan niin kuin tekstejä, sanoja ja niin kuin valmistauduin siihen tenttiin silleen niin kuin mitenkä oltiin tavallaan kurssin aikana käyty. Mutta tämä oli hieno, kun tämä oli niin kuin erikseen. Tämä oli, kun ollaan paikalla ihmisten kanssa, niin jutellaan, keskustellaan ruotsiksi. Opettaja antaa aluksi aiheet, auttaa, ynnä muuta. Se on keskustelua. Ja sitten se, tavallaan se yksin tehtävä tentti, niin sä samalla tyylillä teet, kun sä oot tehnyt se kurssi ajan niitä tehtäviä. Että oot tehnyt vähän niin kuin yksin ja kirjoittanut ja niin päin pois. Ainakin itselle se oli sillä. Ja mä sanoin, että Turun yliopistolla täytyy antaa peukut kyllä tästä tyylistä opettaa ruotsia. Ja opettajille antaa kyllä superkiitos. Että itse kävin tosiaan 12 opintopistettä, 12 noppaa nyt ruotsia vuoden aikana.
7 oppaa niistä tuli suoritettua, koska mä kävin 2 kertaa sen kurssin virkamieskurssi. Tai miksi se sanotaan, no kuitenkin ruotsin kurssi. Eka kerralla ei ihan mennyt putkeen, mutta toka kerralla sitten. Mutta. Tosiaan, et ei kannata pelätä. Eli yliopisto ruotsia, että ihan paras, hienosti se on tehty. Jees. Okei, mutta tämmönen palaute ruotsin kurssista, että ehkä tästä jää jotain käteen. Hei, no.